Jos olet jäämässä lomautetuksi tai työttömäksi, on hyvä tietää, miten edetä saadaksesi ansiopäivärahaa. Ilmoittaudu työttömäksi työnhakijaksi osoitteessa työmarkkinatori.fi viimeistään ensimmäisenä lomautus- tai työttömyyspäivänä. Ilmoittautuminen on voimassa heti, mutta sitä ei voi tehdä takautuvasti esimerkiksi edelliselle päivälle. Ansiopäivärahaa maksetaan ainoastaan ajalta, jona ilmoittautuminen on voimassa. Täytä päivärahahakemus oman työttömyyskassasi verkkopalvelussa 2 viikon kuluttua ilmoittautumisesta. Hakemus kannattaa täyttää huolellisesti ja mukaan liittää pyydetyt liitteet. Näin hakemuksesi voidaan käsitellä mahdollisimman nopeasti. Jatkossa hae ansiopäivärahaa 4 viikon tai kuukauden jaksoissa. Jos et ole varma, täyttyvätkö ansiopäivärahan edellytykset kohdallasi, tarkista ehdot sivulta tyj.fi. TYJ:n verkkopalvelussa voit myös laskea arvion ansiopäivärahasi määrästä.